Tämä on ryöstö Venyponen. Rystypuolelta siirtoa Immoselle. Mikä pelastus! Aivan mieletön! Tiikerin loikka Roope Taposelta. Viläinen pelastaa! Pelastaa! Antaa kiekko Juha jatkolla. Lähtee yrittämään maalintekoa ja sinne menee! Itse määrätietoisesti alivoimalla Leppänen! Pien syökkäystä vasenta kaistaa, tulee Marjala taitavasti, harhauttelee! Ja siellä on Jari Lehterä ratkaisee! Rami Rantomäätä punnertaa! Katsokaa, koko kaukalon kiertää! Oiva keskisen paikka! Oikea kamppailu, joka ratkeaa! Ratkeaako se Varsilla pelaa, kun Teemu Turunen on siinä maalilla? Mäenpää yksin läpi, Mäenpää! Ratkaisee! Sitten Ville